Okei, eli moikka kaikille! Mä oon Sleistalli Puunsilppi ja mä oon aika uusi tällä Sleistupe-alalla, että antakaa mulle anteeksi, jos teen jotakin, joka on teidän mielestä tyhmää tai muistakaa aina laittaa kommentteihin sillä jotakin, mitä mä voisin tehdä paremmin. Ja laittakaa aina siis kaikkia ideoita, minkälaisia videoita haluaisitte. Ja joo. Tällä videolla mä tosiaan esittelen teille mun talvialuetta ja tyyppejä ja heppoja ja joo. Eiköhän aloiteta, että ei koko video tässä alkuhypineissä mene. Eli ekana kun tulee tänne talvialueelle, niin tässä on tää puunsilppi kyltti ja siinä on toisella puolella maneesi ja toisella puolella tarha. Ja me voitais aloittaa vaikka nyt maneesista. Ja tosiaan se näyttää tältä tästä eestä. Siinä lukee maneesi ja siinä on tämmönen ovi. Se avautuu tälleen. Liukuovi siis on kyseessä. Ja täällä on tälle ovelle siis tällainen kehikko sisällä. Ja täällä on tämän näköinen sisältä. Täällä on nyt tunti menossa. Ja tätä tuntia pitää tallin omistaja Oona, joka on myös ratsastuksen opettaja. Ja hänen vieressään on Anton, hevosella Peikko. Ja Peikko on siis mustangiori. Täällä on Sofia, joka rakastaa Mephistolla. Ja Mephisto on englantilainen täysiverinen ja hänkin on ori. Sitten täällä on Bea ja Lumi. Lumi on Islannin hevostamma. Sitten täällä on Sara ja Chili. Chili on vuonhevosori. Täällä toisessa päädyssä on tämmönen katsomo ja sitten jakkara ja raivat. Ja sitten täällä on myös kahvio. Täällä kahviossa tosiaan täältä. Ja täällä on tosiaan täällä vessa ja siellä on hanaja pesemä. Sitten täällä on marsujen koppi. Niillä marsuilla ei ole nimeä, mutta voitte kommentteihin laittaa niille nimiehdotuksia. Sitten tuossa on roskis. Täällä on tämmönen pikku nurkkaus, jossa on puhelin, kello ja harja. Ja sitten täällä asiakkaina on nytten Anni. Sitten tässä on Siiri ja tossa ihan reunimmaisena on Lilja. Sitten täällä tilaamassa on toi talvipukunen papoukkeli Stella ja hänen ystävänsä Katariina. Sitten täällä kahvion työntekijöinä ovat Nilla ja Nelli ja he ovat siis koko ajan täällä kahviossa. Ja täällä kahviossa on siis kaikkia työvälineitä. Sitten on uuni ja hella ja hana. Ja täällä toisella puolella on tämmönen pikkuinen työtaso, jossa on myös mikro ja sitten lautaspaikka ja sitten tuossa vieressä on tommonen jääkaappi. Ja tosiaan tässä monessa vieressä on tarha ja täällä on tätä. Ja mä voisin nyt esitellä teille näin. Eli tässä on Aasia. Mä en oo ihan varma hänen rodustaan, niin senkin saa sinne kommentteihin laittaa. Sitten täällä on Myrsky ja hän on hollantilainen, puolivälinen. Sitten täällä on Aurora, hän on konnemaraponi ja Auroran vieressä on Jade ja hän on tosiaan huono hevonen ja nämä kaikki tepat on ollut siis tapauksessa. Sitten tuolla vähän kauempana, tuo valkoinen, jolla on pilkkuja, on Cindy ja hän on Nuts.
Natsutru. Joo, ja sitten hänen vieressään on Spirita ja hän on Mustanghi ja hekin ovat tammoja. Sitten tosiaan täällä toisella puolella on Bob. Hänkin taitaa olla hollantilainen. Sitten on Leevi, joka on partnerhevonen. Sitten on Shetan ja Shetan on arabilainen. Ja Shetan on ori ja Bob taitaa olla ruunaa ja Leevi on ori kans. Tosiaan Shetanin kaverina on sitten Chili ja tossa tarhassa on Mephisto ja Meikko. Tarhojen vieressä on Lantala Hinela Purura ja tossa on tommonen kultainen noutaja, jonka nimi on Puti. Ja tossa on yksi tallityöntekijä, tossa Puruja. Ja hänen nimi on siis Roosa. Ja hän on tosiaan tallityöntekijä tällä välillä. Ja siinä on tosiaan Lantala Hinela Purura. Tässä on sitten tallikoita ja lapioita tässä vieressä. Ja siinä on yleensä myös kohtikärryt ja tuolla taitaa olla myös joku halja. Sitten täällä on talli. Mulla on silleen, että orit on tällä puolella ja ruunat myös. Ja sitten täällä on tappoja. Jokaisessa karsinan ovessa on tämmönen nimikiltti, jossa lukee toi hevosen nimi, rotu ja onko se ori, ruuna vai tamma. Ja tuossa vieressä, niin kuin näette, niin on tämmöinen hoitopaikka, johon voi laittaa hevon kiinni. Ja sitten täällä on myös kaikki loimet. Loimille on telineet tossa ja tuolla. Palataan tähän maneesin lähelle. Ja tuossa maneesin vieressä on siis meidän testikalusto. Siinä on testetolppeja ja puomeja ja sitten kavartteja. Ja tässä vieressä on tallin eläinlääkärit. Tuolla autossa on pääeläinlääkäri Miina. Tuossa hänen vieressä on apulainen Hanna. Tässä eläinlääkäri auton vieressä on ponioripihatto ja tuossa etualalla on Welshpony tuo valkoinen. Ja tuossa on toi ihminen, niin hän on Milena. Sitten tässä on tää pihatto. Ja siellä tuo edempi poni on Nitsu. Ja hänkin on Welshpony. Ja sitten on hänen takana Prinssi. Ja hän on saksalainen pony. Ja tässä edessä on tämmöinen heinähäkki. Ja juomakippo. Ja sitten tommonen suolapallo, mikä onkaan. Ja sitten täällä pihaton sisälläkin on tommonen ruokakippo ja heinäpekko. Tässä on sitten täällä pihaton 4. poni. Hän on Masa ja hän on Felponi ja häntä taluttaa Karoliina. Tässä vieressä on toinen pihatto ja tää on tammapihatto. Lumi on tässä pihatossa. Tässä on tämmönen Exmoorin pultti ja häntä kiinnittää aavutta. Ja tuolla kauempana on Shetlandin Godzilla ja häntä ottaa kiinni. Ja tässäkin pihatossa on tuossa vesikippo ja sitten tämmönen heinähäkki kans. Täällä sisällä on tämmönen ruokakippo-heinäverkko ja suolapallero. Tässä toisella puolella on pikkutallin tarhat. Tässä tarhassa on kaikki vaattereita. Tuolla takeampi vihreäloiminen on Amuletti ja hän on siis tamma. Tässä vieressä on Queen ja hänen varsansa Kakkunen. Tässä toisessa tarhassa on Clydesdale tamma Tippu. Tässä tarhojen vieressä on hoitopaikka ja laaman, possujen ja lehmän aitaus. Tällainen. Tosiaan unohdin sanoa, niin mulla on jokaisessa tarhassa tämmönen heinäverkko ja juomakuppi. Tässä laama-aitauksen vieressä on kärryt ja varustehuone. Tänne varustehuoneeseen kantaa rehusäkkiä Helena
täällä sisällä rehuja laittamassa on Nelli ja Aleksandra, eli Allu. Tuolla on tosiaan tommoset satulat ja suitset. Tossa on vihattonet ja toimet. Ja tossa on vaan yleisesti harjapakkeja ja muuta. Tässä nurkassa, missä nämä henkilöt ovat, niin on ruokia. Täällä on myös tosiaan tuntilista. Ja sitten tuossa satuloitten vieressä on suojat. Täällä varustehuoneen vieressä on koirankoppi ja siellä on tämmönen kultainen pentu. Jos muistan oikein, niin hän oli Helina nimeltään. Ja tässä on pupujen aitaus. Näillä pupuilla ei tosiaan ole nimiä, koska niitä on niin tosi paljon. Ja uskotkaa tai älkää, niin tässä ei oo edes kaikista. Sitten täällä pupuja kattelee Berhandin paimenkoiran pentu Tassu. Täällä pupuaitauksen vieressä on pesupaikka. Ja täällä pesupaikalla on Vindi ja Anni. Sitten kauan odotettu pikkutalli. Tässä ihan ekana on Tupu ja Tuumaus. Ja heitä taluttaa tuolla kaukana Emmi. Tässä karsinoiden vieressä on tämmönen rehupaikka, jossa on porkkanoita, salaattia ja tuolla alla on lamppuja. Ja tässäkin tallissa on kaikille loimipidikkeet. Ja tässä tallissa siis asuu tosiaan Tupu ja Tuumaus, Queen ja Kakkunen, Kippu ja Amuletti. Ja tässä oli tää tallin esittelyvideo. Muistakaa myös käydä tykkäämässä videosta ja tilaamassa kanava. Moikka!